Täällä Rautakurrulla ja tuohon pukataan uutta koireikä justiinsa. Nyt ollaan Rautakurru lähtee tuosta. Noin tai no, onkaan se periaatteessa tämä koko matka, mutta kokeillaan tästä nyt sitten, että mitä tässä oli. Tää lähdetään tonkimaan. No niin, yllättäen tuossa alkoi tulla ruskea puolessa metrissä. Ei ihan kauhean isoja kiviä tarvinnut tänään poistaa ainakaan vielä. Otetaan tuosta eka ämpärillinen ja käydään vaskailemassa se sitten. Koevaskataan tämä testivaskaus tässä ja mutta koska se on niin hias prosessi, niin mä ajattelin, että mä kerron samalla tässä vähän tarinoja Mutta sitä ennen mä sanoin, että tää maa nyt verrattuna eilisen reissun maahan, niin tää on tosi ruskea, tosi tumma ruskea. Saa nähdä mitä se meinaa. Mut joo, se isoin hippu, niin siis toistaiseksi minun henkilökohtaisesti isoin hippu, niin vuosi taisi olla 1997. Olisiko ollut heinäkuuta, ei ollutkaan, kun se oli vähän ennen juhannusta, niin olikin. Tää äiti oli täällä mettässä, tai no ei täällä, mutta tuolla Lemmenjoella mettässä kulkemassa ja vaeltelemassa. Me oltiin sovittu, että tavataan sitten Ruitulla siellä meidän aiemmin olella kämpällä tiettynä päivänä. No me sitten hyppäsin aamuvenneeseen, vaikka oli sovittu, että me iltavenneeseen. Ja mehän oli silloin siellä etuajassa siellä paikalla. Mulla ei siinä ollut tekemistä, mä ajattelin, että mä otan vaskoilia ja lähden vaskaamaan siihen ojalle. No eihän siinä, menin sinne vaskailemaan ja siinä oli olikohan siinä nostettu maata sitten jäänyt. Ja oikeastaan mä en tiedä mikä sen kasan tarina oli, mutta siinä oli semmonen kasa, mutta mä otan siitä, kun siellä oli semmoista oikein tummenroskea puuteria ja mä muistan semmosia oikein niinku kuutionmaisia pieniä kiviä, eli se oli vähän pohjakallion moskaa. Ja otin sitä sitten vaskoilin siinä ja aloin vaskaamaan. Ja vähän ennen kuin, no ei siinä muistaakseni sen kummempia näkynyt siinä itse hiekassa. Jäi vaan ne kivet mieleen, kun ne oli semmosia kuutioita. Ja vähän ennen kuin vaskoilin pohja alkoi tulla sieltä esille, niin mä näin, että siellä on hippu. Tai joku kulta siinä, että no se on siinä pinnalla joku päässyt siihen hiekaan. Taputtelin sen takaisin sinne, eikä välittänyt asiasta sen kummempaa. Ja sekoittelin menemään ja tuli seuraava kerran, kun taas pyöräyttelin sitä vaskoa, niin taas tuli näkyville se hippu siinä. Ja sitten me kynnellä käänsin sitä niin kuin koukkas, niin se tähän pyörähti ympäri semmonen pikkuhiljin kynnen kokoinen murikka. Oli siinä, että ei helvetti, ja äkkiä taputelin sen takaisin piiloon ja ei tuo ollut hippuja. Ja vaskasin siihen niin kuin mitään ei olisi tapahtunut ja no ei minun mahdoton kauan siinä jaksanut sitä odotella sitten. Tai niinku ei maltti riittänyt ja pitihän se sitten alkaa kaivamaan sieltä esille. Mulla oli semmonen pieni kultaputki, mitä mulla yleensä on niitä muovisia. Ja sitten otin sen hipun sieltä ja pyöritin, että tämähän on ihan hyvän kokoinen. Haluan laittaa siihen muun putken, niin ei se sopinut. Se ei mennyt sinne. Ja siinähän sitten ihmettelin, että mitäs hemmettiä nyt, että ei tämä sovi tähän. Ja mitäs tälle nyt sitten pitäisi tehdä oikein. Ja mä sen laitoin, mulla oli semmonen paperinyssykkä siinä, mä otan sen sinne sisälle ja ajattelin, että no olko siinä hetken, että mä vaskaan vielä yhden vaskollisen. Mutta kyllähän siinä aika lailla, että kun toisen vaskollisen latasin siinä, niin alkoi niin paljon vaivaamaan se hippu, että se oli pakko lähteä takaisin kämpille kävelemään. Ja itse asiassa siinä vaiheessa me kuulinkin, että sillä kämpällä on joku. No äitihän se oli siellä, se oli kans tullut vähän hyvissä ajoin, tai ehkä mulla oli vaan ajan tai ei ole hämärtänyt sillä montulla. Äimistelisin sitä hippua, siinä oli mennyt useampi tunti. Äitille sen hipuutin taskusta ja annoin kätteen, että tämmönen löytyi. Se oli sille ensimmäinen kommentti, että
mistä se on tuon ottanut. Ei se oikein uskonut, että mä oon löytänyt sen. Ja niin me sen tuolta, se oli Montulta. Montulta tuli. Ja ei se oikein millään mennyt uskoista, mutta joo, sieltä mä sen vaskasin. Ja no, kyllä se sitten lopulta oli uskottava tietenkin. Mistäpä niitä muuta sieltä oikein löytää. Meillä itsellä on ollut vaakaa niin ei voinut punnita sitä siinä heti paikan päällä. Mutta siinä illalla sitten käytiin siinä läheisellä mökillä ja siellä oli vaaka. Me ajattelin, että se on joku puolen grammaa. Joku semmonen niinku vähän isompi. Ja se oli vielä semmonen vanha vaaka, se ei ollut mikään digitaalittu, vaan se oli tiedätkö semmonen tasapainovaaka, johon pitää laittaa vastapunnusia. Ja me rupesin sitten, laitoin hipuun toisella ja laittaa vastapunnuksia, mä laitan puoli grammaa. Ei mitään. Ne on helvetti, mä otan 7,5 miljoonaa. Ei liity. Sitten otin ne pois, laitoin grammaa. Ei vieläkään mitään, mutta jumalauta kuinka iso hippu se on. Ja loppuksi se paljastui, että ei se kuitenkin ollutko gramman 780 milligrammaa syntymäpainoa tietenkin. Siitä sitten värisi viikon mittaan niin semmoista harmaata savea irti vielä jonkun verran, vähän keveni, mutta ei se alle yhtä 7 mennyt kyllä. Mut joo, se oli semmonen hippulöytö. Sitten oli muista oliko samaa kesää vai seuraava kesää, niin mä vein sen Alhosen Arnelle kultasepäälle, että se tekee siitä jonkun koron. Ja koska se hippun muoto oli vähän semmonen, se oli keskeltä vähän laiha, niin se Alhonen muistaakseni sanoi, että tää ei tule kestämään, että tähän pitäisi upottaa kivi tai katkaista 2 hipuksi. No eihän mulla mitään kiveä ollut siihen, niin sitten meni se 2, piti laittaa 2 jossain sitten. Niin jätin sen hipun sinne sitten hänen hoiviinsa. Tuliko se talvella vai loppukesästä? Jossakin vaiheessa se tuli sitten postissa takaisin. Ja siitä oli tehty 2 kaulariipusta. Ja niin livankoukut lisätty. Ja niitä oli jotenkin käsitelty. Mä en tiedä mitä kaikkea niillä oli tehty oikein. No, mehän sitten sattui käymään niin, että isällä oli joku turistiporukka ja ne oli sitten ollut ostamassa. Niin niille ne myytiin. Muistaakseni se isompi puolisko meni 1000 markalla ja se pienempi puolisko meni kun se 300-400 se oli markkaa. Ja minähän tietenkin nuorena miehenä ovelona investoin sen heti takaisin ja korjasin minun isoveljen käyttämä moottoripyörä niillä rahoilla. Sinne meni ne hippurahat. Ja jälkeenpäin on kyllä harmittanut, että jos pitänyt ikinä myydä sitä hippua, se olisi pitänyt pitää itsellä. Koska ei ole tullut sen kummin niin isoa, että seuraava on sitten Karjalta se grammanen. Mutta ei se oli vielä aika rymaa hippu se grammanen, että se oli semmoinen lätkänä. Tuo 1,78 oli kuitenkin aika hieno hippu, että sitä kehtaisi katsellakin. Se ei ollut semmoinen ohut lätkä, vaan se oli semmoinen repelä. Oikein muotokas. No, se oli semmonen hipputarina, semmonen vaskollinen. Toivottavasti oli mielenkiintoinen juttu. Jatketaan kaivuuta. Arto meni tuonne vaskauspaikalle. Mä yritän tässä syötä tätä, mutta mä oon kohdannut tämmösen ihan ihmeellisen kerroksen, missä on kiviä tosi ruskea tummaa hiekkaa tuli niin kuin siinä äskenkin oli. Mutta mä en onko kukaan teistä katsojista nähnyt tämmöistä, että meillä on kivi, iso kivi, ei kangella mihinkään, tuohon väliin yritin takoa. Toinen kivi, niin kuin näette, täällä ei juuri rakoa. Ja mä luulin, että se on tuosta 2, mutta se on yksi sama kivi. Täällä on sitten eri kivi, sama kivi, tai niinku rako yritin kangella tuohon, ei mihinkään. Nämä on niin tiivisti nämä kivet vierekkäin, että ei saa kankea sinne rakoon. Mä en ole ikinä nähnyt, että kivet on painautunut noin lujaa vierekkäin. Mutta joo, niin semmonen tuli vielä tästä kivituosta mieleen, voisin kertoa. Niin se oli varmaan 90-luvun loppua, niin löysin semmosen puolirammasen hipun, mutta siinä ei sinänsä mitään jännää ehkä sinänsä, mutta se paikka, niin se oli tuolta Pihlejäkurmusta. Ja siellä, sehän on kaivettu aikoinaan ja ihan puhtaaksi. Siinä on reunapankit on jäänyt, tai siis reunat, ei ole pankkeja edes.
Ja ne oli semmoista, että siellä oli pelkkää kalliota, semmoista levyä levyn päällä, ettei mitään muuta. Ja se oli tosi vaikea. Kun sinne lapio uppoa, et se pääse kaivaa sitä mitenkään. Ja ei siellä tämmöisiä pyöreitä kiviä ollut ollenkaan. Se oli kaikki vaan levyä ja levyn päälle ja tosi tiivisti. Ja sitten mulla välähti jossain vaiheessa, että hei, mitä jos me kuorin pinnoin, suihkutan vettä sinne, niin että se menee siihen levyjen väliin se vesi. Niin periaatteessa sieltä alkoi sieltä kallioseenista hiekka varmaan ulos, ja ne rupesi ne päällimmäiset kivet silleen kolokkaan, niin heitteli ne vaan sitten pois. Sitten kun se hiekka valui siihen monttuun, niin lapioin sen sitten ränniin. Ei sitä paljon saanut kerralla, se oli tosi hiasta, kun ei se siltikään tullut kauhean hyvin meinaan. Piti koko ajan lapiolle ja hakulle ja kaikella avittaa sitä. No, mutta niin lopulta mä sain sitä päivän päätteeksi palkkioon. Ei siinä ollut alle gramma siinä oli kultaa, mutta siellä oli 1,5 grammainen hippu kuitenkin. Mitään ole taaskaan. Tyhjä. Kyllä tuo on mystinen paikka tuo. Siinä pirun louhikossa sitä on, mutta missään muualla siinä ympäristössä ei ole. Jeps, mutta tämmönen reissu tällä kertaa. Niin musta alkaa painaa peukkuja ylös alas. Ja tilata kanavaa. Ehdottomasti.